Nyt tänään on torstai, elokuun 28. päivä 1997 ja haastateltavana täällä Jazz-arkistossa on Pop-Jazz-konservatorion rehtori Klaus Järvinen. Tervetuloa. Kiitos. Aloitetaan siihen tuommoista perusjutuista, että kerro missä ja milloin olet syntynyt ja millaiset musiikkitaustat perheessä on. Ja mä oon syntynyt 24.12.1936 ja mikä se on ajokortin mukaan Pirkanmaalla, mutta mun mielestä mä oon syntynyt Nokialla. Joo. mutta siinä lukee Pirkanmaa. Joo. Ja sitten mun isäni oli niin kuin viralliselta ammatiltaan peltiseppä, mutta sitten tuli Tampereen teatteriin tämmöinen iltanäyttelijä harrasti laulua innokkaasti ja äiti harrasti laulua. Joo. Ja suvun musiikista asioista en tiedä enempää. Niin äidin puolelta on ollut kans näyttelijöitä. Joo. Pari kappaletta. Ja näyttelijöitähän vaaditaan tietysti niin musikaalisuutta jonkun verran. Siis semmosia näyttelijöitä nekin, että he eivät olleet päätoimisia vaan just amatöörinäyttelijöitä. Joo. No missä vaiheessa sua rupesi soittamaan, niin itseäsi kiinnostaa? No se alkoi jo ihan semmosena ihan pienenä, että se lähti siitä, että mulla oli mä asuin mummoni luona ja äiti oli töissä Tampereella ja isä oli kuollut, isä kuoli kun oli vuoden vanha ja naapurin poilla oli sitten oli se kolme veljestä ja semmoiset Nyrlundin veljeset ja niistä vanhin Rauno, niin hänellä oli sitten semmoinen, en tiedä mistä hän oli saanut semmoisen levysoittimen, semmoisen veivattava ja sitten oli näitä levykiekkoja ja sitten hän soitti huuliharppua ja hänen isänsä oli tämmöinen sähköasentaja, joka hankki hänelle niitä huuliharppuja sitten. Sitten sitä kuunneltiin niitä levyjä, missä oli esimerkiksi tämmöistä, siis ne oli kaikki tämmöistä vanhaa iskelmää sodan jälkeen. Esimerkiksi Tippaakanen kehu, mutta sellainen jeu on Kalle Aaltonen. Joo, just näitä. Ja Linnuriauto on maantienässä ja tämmöisiä. Ja sitten mä olin semmoinen 6-7. Ja mä sain häneltä ensimmäisen huuliharpun, mikä meni hänelle vanhaksi. Ja sitä mä sitten yritin niin kuin sillä tehdä jotakin. Ja olin kauhean loukkaantunut, kun ihmiset eivät ymmärtäneet, kun mä sitten, kun en löytänyt, siis pystynyt soittamaan korotettuja ääniä ja alennettuja ääniä, niin mä sitten niin kuin sävesin itse ne osat, mitkä toimii. Eikä mun musiikkia niin oikein kaikki ymmärtäneet. Joo. Et se oli niin kuin, se oli se soitin. Soitin siinä vaiheessa ja sitten olin hirveän innokas laulamaan. Mä laulan muista, kun mulla umpisivulla leikattiin, niin sitten kun mä olin tolkuussa, niin mä istun sillä, olin silloin semmoinen 10 vanha, niin mä istun sillä sängyllä ja lauloin koko salille. Sairaalassa. Sairaalassa, joo. Niin se oli niin kuin. Sitten me muutettiin Lappeenrantaan ja siellä tämä tapahtui, tämä niin kuin tämmöinen soitannollinen herääminen, eli mä olin silloin oppikoulussa ja Lappeenrannan Lyseossa ja siellä oli sitten yksi mun luokkakaveri, semmoinen Seppo, tai siis rinnakkaisluokalla, semmoinen Seppo Lavikka ja hän sitten oli innostunut kuuntelemaan lattarimusiikkia. Siellä oli näitä mitä Peret Spraadoja, mitä silloin tuli Suomeen siinä 50-luvun alussa. Joo. Näitä bändejä. Ja hän oli niinku sillä tavalla kopsannut niitä, siis oli semmoista, että hän korvakulota kopsasi näitä nuotteja. Niin tavallaan siis nuotteja, sillä hän oli itse sitten opiskellut sitä, koska meillä oli semmoinen kanttori musiikinopettajana. Mullakin oli musiikin teoriasta 10, kun mä olin innokas laulamaan, mutta tämmöistä en ymmärtänyt sitä teoriasta mitään. Niin hänen kanssa me sitten tätä lattarihommaa ja sitten me mentiin pyrkimään työväestyksen soittokuntaan ja mä sain sieltä sitten semmoisen saksofoni, joka tenori Aalton sekasikin ja se oli B-virene, mutta Arlin ääni oli C, kun tenorissa on BB. Se olisi pienempi kokoinen. Ja sen jälkeen mä sain sitten klarinetin sieltä samasta paikasta ja sitten se oli niin voimakas se musiikin herääminen sitten, että mulla meni koulunkäynnit, että mä selvisin sitä
keskikoulusta. Mä vaan soitin. Et sit, kun ihan päivittäisesti jatkuvasti. Siis ihan, jatkuvasti. Tuntitolkulla. Niin. Joo. Ja tota niin, me sitten se oli, että mulla meni vuosi, niin mä jo soitin paikkakunnan bändissä nimeltä Rytmisepot. Siis tanssibändissä? Niin, vuoden mä harjoittelin. Se oli semmoista kamalaa vauhtia. Ja siitä se sitten niin kuin lähti, että se tuli se klarinetti sen ja siis siinä vaiheessa mä soitin saksofonia, mutta sitten se klarinetti tuli sen jälkeen mukaan ja sitten mä tota niin, lainarahoilla sain ostettua sitten itselleni tenorin ja... Okei, kunnollisen. Niin. Joo. Se oli myös semmoinen Pierret-merkki ja raskalainen, sen muistan. Ja samoin sitten tota niin, myöhemmin klarinetin. Niin sä siinä tota, soittokunnassa, niin sä sitten jotain no, musiikiteoriaopitusta ja... No se tapahtui niinku käytännön myötä, että niin. Semmoinen vanha kapellimestari Toivo Pyöri, joka sitten oli mulle vähän niinku keino isä samalla, että hän niinku neuvoi minua yksityisesti ja että mä opin niinku soittamaan nuotista, niin. Eikä vaan korvakuulua. Ja sitten se puhallustekniikka oli semmoista, että mä sitten niiltä... Siellä oli semmoinen vanha soittaja Lappeenrannan kuin Arto Kovasiipi, joka soitti sitten klarinettia ja tenoria, ja mä sitten häntä opin sen, että miten siltä nyt ääni tulee. Niin, tämän ansaitsin. Ja sitten, tota, niin sitten silloin, nyt mä en ole varmaan vuosiluvusta, mutta siinä se joka tapauksessa Lappeenrannan musiikkiopistokin perustettiin siinä 50-luvun puolivälin tienoilla se oli. Joo. Niin. Jos no, puhuit, että siinä vaiheessa tuli sitä Lappeenrannan musiikkiopisto ja sen vuosiluvun, sen tarkan vuosiluvun, mulla on esimerkiksi semmoinen historiikki, sen saa tietää, koska se 50 oli. Mm-hmm. Mä veikkaan, että olisiko se ollut 55 tai 54, en ole, vai 56, siinä se oli. Joo. Ja tota niin, mulla oli sitten semmoinen kuin Mikkonen, onko se nyt Unto? Mikkonen sen sukunimi oli semmoinen klarinetisti, joka soitti taas sitten tuota niin varuskunnan soittokunnassa. Mm. Unto se oli joo. Ja sitten hän soitti myöskin alttoa. Ja tota, hän sattui nyt oli niin hyvä säkä, että hänellä oli semmoinen hyvä ääni. Että siis hän oli kehittänyt semmoisen ansatsin, joka ei ollut semmoinen ihan hirvittävän tiukka. Ja mun niin kuin hyvä säkä sattumalta, että mä törmäsin tämmöiseen klarinetista. Mm. Ja mä olin sitten sitä Lappeenrannan musiikkiopiston ensimmäistä vuosikurssia. Ja siinä vaiheessa mä olin jo soittanut sitä klarinettia, on ollut bändissä. Et se täytyi tapahtua siinä ennen armeijaa, se oli 50. No kuitenkin ennen armeijaa. Ja tota niin, mutta sä kävit siinä tanssibändissä, kävit ihan keikoilla sen ympäristössä. Kyllä, kyllä. Ja ne keikat lisääntyi koko ajan. Sen bändin nimi oli Rytmisepot. Joo, joo niin sä sanoit. Kävittekö te ihan siinä Lappeenrannan ympäristössä vai kävittekö pidemmälläkin? Kyllä se oli sitä Lappeenrannan ympäristöä. Tai siellä Itä-Suomeen siis. Joo. Siis että esimerkiksi länsirannikolla ei menty. Joo. Kun autot oli semmosia, että ne ei niinku kaksisesti toiminut silloin ja tiet oli huono jo vielä 50-luvulla. Kyllä, kyllä. Joo, se oli sitä. Sitten tota, nyt mulla on pikkusen muita, että pitäisi katsoa omia muistiinpanoja, mutta sitten ennen armeijaa, mä muistan soittaneeni, se Rytmisepot loppui ja tuli Kauko Kivisen yhtye semmonen, se oli niinku kaupungin suosituin. Ja sitten siinä oli toinen yhtye, oli Erkki Kaivola. Mm. Ja molemmissa mä niinku soitin just ennen armeijaa. Ja silloin mulla oli niinku hirveä tarve jos että mitä tästä tulee, että tota, että ne ei niinku saanut tietoa, kukaan ei oikein tiennyt. Sitten tuli se armeija. Joo. Ja armeijassa kävi sit sillä tavalla, että... Missä se kävi armeija? Se oli Hämeenlinnassa. Hämeenlinnassa ja siellä kävi sit sillä tavalla, että sinne saattoi tulemaan tuota niin... semmoisia muusikoita, jotka siis soitti niin sanotusti jatsia, osasivat improvisoida oikein oppisemmin kuin minä. Ja siellä oli esimerkiksi semmoinen kaveri, joka soitti alttoa ja tenoria kuin Arho Sola. Ja tota, mä innostuin ihan hirveästi. Mä olin KRH:ssa, hän oli jalkaväkipuolella.
Ja sitten oli Jukka Ollila, tämä pianisti, joka vaikuttaa, se oli siellä KRO:ssa. Se aiheutti tilanteen, että minulla oli pakko päästä aliupseerikouluun, koska nämä kaikki soittajat meni sinne, kun ne oli ylioppilaspohja. Mä sitten aiheutin sen, että olin niin aktiivinen ja tarmokas, että valittiin aliupseerikouluun. Sitten taas siellä kävi niin, että ne kaikki valittiin rukkiin, eli upseerikouluun, ja mä taas olin hirveän aktiivinen, että muutkin valittiin, että mä sain soittaa. Et soittakaverit säilyy. Kyllä. Tämä oli mun armeija, niin kuin tämä kaari. Joo. Eli te soitittekö te ihan vaan siellä niin omassa piirissä, vai kävittekö te keikoilla? Ei, vaan se oli omassa piirissä ja sitten niin kuin siellä kasinolla näille kantapeikoille. Joo, ne niille soitettiin ja sitten keskenään. Joo. Että se oli sitä sitten ja siellä sitten jouduttiin soittamaan kokeilijalle ja sillä tavalla me oltiin aika limossa lisussa semmoisia erukossa. Mutta siinä tuli se jatsi kuvioihin kuitenkin. No se tuli siis sillä tavalla niin kuin enemmän. Enemmän. Mä yritin sitä siis, mutta siis mulla ei ollut niin kuin tietoa. Joo. Elikkä niin mä olin päässyt kiinni tämmöiseen swingin soittamiseen. No sitä fraseeraus, mutta tää sointumaailma oli vielä semmoista, että niin kuin sitä, että siellä mulla niin kuin alkoi valita nämä asiat. Joo. Entäs sitten armeijan jälkeen? No, armeijan jälkeen mä tulin takaisin sitten Lappeenrantaan, että mähän siis muutin 10 vanhana, mä en muista jääkö se pois, että oli puhetta. Vanhempien kanssa 10 vanhana sinne Lappeenrantaan, että se siitä. Et, no sit siellä oli semmoista hässäkkää, mutta sit mä soitin Erkki Kaivolan yhtyessä sitten siellä ja sen jälkeen perustettiin semmoinen kuin Pekka Kaaran yhtyö, hän tuli tuolta Kajaanista, semmoinen vibrafonin soittaja. Joo. Ja hän niinku osasi tätä tämmöstä ruotsalaissvingiä ja tämmöstä niinku modernia swingia ja toi tämän, kun mä sanoisin, sen 50-luvun loppupuolen, tämä tapahtui joskus 58, 57, 58 siinä, 57 luultavasti, eli sen ajan musiikin. Eli me hypättiin ohi kokonaan Saari Paakkerista, me mentiin sen yli ja aloitettiin sitten seuraavasti. Joo. Sitä ennen swing. Niin tämmöinen se pohja, se on sikäli mielellinen. Se tehtiin ihan, se oli hyvin yleistä silloin. Joo. Mitäs vanhemmat tykkäsit siitä, että sä yleensä rupesit tämmöistä kevyttä musiikkia soittaa? No mun äiti hyväksyi sen kyllä ja sitten mun isäpuoli ei hyväksynyt. Tai siis mä sain soittaa pitkin hampain sillä tavalla, että mä harjoittelin saunassa. Mutta sitten oli niin hyvä, että siinä vaiheessa, kun alkoi tulla niitä sitä rahaa. Että kun tuli perheeseen rahaa. Niin, niin sitten mä sain siitä sisälle. joo. Että sitten hyväksyttiinkin. Joo, mutta että mä olin niin kuin postilaitoksessa töissä. Että mä olin sitten Ylenin postinkantajasta postivirkamieheksi ja kävin kurssit. Ja se oli hirveän hyvä ammatti sillä tavalla, että ehti kirjoittaa nuotteja, kun siinä jos mä olin semmoisia voisi semmoisia postin haaraosastoja, niin siellä oli niin paljon aikaa, niin ehti kirjoittaa nuotteja. No joo. Se oli oikein hyvä yhdistelmä. Joo. Niin, että sä olit kuitenkin päivä töissä jatkuvasti ja sitten illat kävit keikoilla. Joo, ja se oli hyvinkin tiivistä se keikoilla käyminen silloin, että me soitettiin ravintolassa välillä ja sitten viikonloppukeikat. Ja se oli vähintään 5 iltaa viikossa. No se on ollut tosi ranskaa. Joo. Ja, mutta sitten tuli se tilanne että niin, ei niinku kehitys loppui kerta kaikkiaan niin kuin seinään. Ja sitten se alkoi se elämisen kuviokin olla semmoista, kun kaikki potutti ja se ei niin kuin toiminut. Ja seuraavassa oli sitten, että mä päätin, olikohan se jo 58, että mä tuun pyrkimään sitten opiskelemaan Helsinkiin ja ainoa paikka oli sitten Sibelius Akatemia. Sitten mä aloitin siellä musiikkiopistossa pianosoiton opinnot myöskin ja jollain kohtaa mä sain hankittua sen pianonkin. Niin, että sä sait kotiin hankittua? Joo, mutta itse mä sen niin kuin maksoin kyllä. Näillä keikkapalkkioilla sitten? Joo, että mä sain niin kuin, kuinka mä sanoisin, että tää isäpuoli ja äiti kirjoitti vekseliin nimeen. Joo. Ja sitten mä maksoin sen tietysti sitten itse. Sitten mä taas sitä hakkasin hullun lailla, koska
pianoa vaadittiin. Silloin en ollut soittanut yhtään pianoa. Joo. Oli ihan tuntematon soitin. Et mulla oli todella, joo, tuli mieleen siinä alkuvaiheessa, kun oli se rytmisepot, niin silloin mä soitin myöskin komppikitaraa. Aha. Eli nyt todella sen huuliharpun jälkeen ensimmäinen soitin oli... Joo, ettei tullutkaan sitten, että... Foni tuli sitten siinä rinnalla. Joo. No, joo, se kitara oli se kitara tuli siis yhtä aikaa tavallaan, joo, joo. Se tuli yhtä aikaa se kitara. Mm. Ja siitä syystä mä soitin sitten. Sitten komppikitaraa. Nimenomaan komppikitaraa. Joo. Ja nyt tästä vaiheesta sitten eteenpäin, niin mistä mä pyrin sinne akatemiaan ja sitten... Ja pääsit. En päässyt ihan heti siitä, että mä pääsin ehdollisesti. Mä pyrin sekä solistiselle linjalle että musiikin opettajalinjalle. Mutta Lappeenrannan musiikkiopistossa ei opetettu säveltapailua. Mm. Ja sitten oli tentissä, oli pyrkimistentissä oli säveltapailu ja mä en tiennyt edes mitä se on. Mm. Ja sitten mut määrättiin Oriveden opiskelemaan säveltapailua. Et sitten mä niinku suoritin sen tentin syksyllä uudestaan, niin oltuani niin siellä Oriveden opiskelemaan. Niin sä olit kesän siellä Orivedellä sitten vai? Mm. Joo. Ja sitten sitten mä sain aloittaa seuraavana syksynä. Joo. Ja mun pääaine oli sitten klarinetti ja se molemmilla puolilla sekä tällä solistisella puolella että siellä musiikinopettajan puolella. Joo. Mut pianohan silloin täytyi soittaa just musiikinopettajan, että silloin siihen aikaan koulutus oli, katsottiin, että se on niinku soitettava. Joo, että se on ehdottomasti että siis ei kelvannu esimerkiksi kitara tilalle. Joo. Sitä sä kyllä käyttää. Että kun kitaraa sä osasit ja soittaa niin, yhdessä. Niin, osasin minkä osasin, mutta että siis. Siitä lähti nyt ne ja sitten sinä aikana mä täällä taas sitten soitin täällä Helsingissä, niin mä etsin semmoista bändiä, joka nyt olisi, että jollain lailla eläisin, että mä olin silloin naimisissa, meillä ei ollut lapsia. Ja vaimolla oli työpaikka kyllä sitten, että se oli niinku kunnossa silleen. Mm. Mutta täytyyhän mulla olla omiakin tuloja ja sitten pääsin semmoiseen kuin Jöran Melenin orkesta, Baroni Paakkunaisen tilalle sitten. Soittamaan puhaltimia. Ja sitten siinä oli välillä oli semmoisia ravintolatuurauksia, kun siihen aikaan oli esimerkiksi tuolla kaivohuone oli tämmöisiä, piti säästää tämmöisiä show-esityksiä niin, ja taikureita ja näin. Ja sitten italialaiset ei yleensä osannut soittaa nuotista. Mm. Niin sitten sitten sana kiiri sillä tavalla, että minuutit tilattiin tämmöisille keikoille. Joo, että ihan niinku... Ja sitten sillä piti soittaa perinteistä viihdemusiikkia, että meillä on semmoistakin soittamaan sitten. Joo. Ja sitten oli tämä Melian oli siitä, että niitä keikkoja ei ollut liikaa. Ja sitten meillä oli semmoinen ikimuistettava oli, kun me oltiin aina kerran viikossa soitettiin ravintola Mikadossa Erkki Junkkarisen bändin niin kuin sijaisbändin. Niin oli aina vapaa päivä maanantaisin, niin silloin me soitettiin siellä. Aha. Ja sitten tämän jälkeen tuli Kullervo Linnan bändi, koska se meidän pianisti, joka oli siinä Anne Harri Vatanen, niin hän meni siihen Kullervo Linnaan, niin hän sitten ehdotti siellä minua ja sitten me siirryin tähän Kullervo Linnan bändiin. Joo. Ja mulla oli koko ajan ideana se, että mä kävin joskus Mäyränkolossa, mutta kun mä tiesin miten se jatsi vie mukanansa niin sanotusti, niin mä pysyin siitä erossa, koska tiesin myöskin sen, että mä halusin valmistua sieltä akatemiasta. Niin, että... Ja siinä oli ainut mahdollisuus se, että mä niinku suljin sen luukun osaksi. Joo. Että se tapahtui se jatsin soitto sitten niillä keikoilla, siinä mä niinku se oli mahdollista. Joo. Mä sitä tein, mutta en näissä... Niin, samaan aikaan siellä oli esimerkiksi Jani Ulenius oli samaan aikaan, Eetu Vesala oli vähän aikaa, Sarmanto oli vähän pidemmän aikaa, mutta Aaltosen Junnu oli, kaikki siellä oli. Mm. Mun ei vaan vieraili siellä, silloin oli Taneli Kuusiston rehtorina ja ei sitä jatsia kyllä siellä sanaakaan ei saanut sanoa julkisesti sen nimistä sanaa. Ja no sitten Kullervo-Linna taas oli semmoinen, sanoisin, että hän oli mulle niinku semmoinen vastaava, kun se Toivo Pyörä siihen Lappeenrannasta, hän oli vähän niin kuin isä kanssa. Joo. Että hän halusi kans, että mä valmistuin ja vähän niin kuin
piti aina puhutteluita joskus. Joo, että opiskelin ja pieppäs huolta. Ja, ja siinä oli myös keikkoja sillä tavalla, että niitä oli liian paljon. Se oli mahdollista se opiskelu. Joo. Että se oli niin kuin koko ajan tässä se inissio. Mutta kuitenkin pystyt niillä keikolla rahoittamaan sen opiskelun sitten. Joo, ja sitten mä olin kaksi ensimmäistä kesää, niin mä olin Helsingin postissa töissä, kun se oli kauan. Siis mä katsoin 2 vuotta, että tuleeko tästä mitään. Niin. Että mulla siis 2 vuotta sai niin kuin virkavapaata. Joo. Niin mä käytin senkin hyväksi. Kyllä mä niin kuin kovasti seurasin itseäni, että miten se menee. Mutta se musiikki oli jo tempassut sitten niin voimakkaasti, että ei ollut mitään muuta mahdollista. Se oli tapahtunut jo paljon aikaisemmin. Mutta sitten tämä ammattimaisen musiikin opiskelun suhtautuminen oli niin, kuin niin selkeätä. Joo, se... Joo, että se oli niin kuin mä vaan olin, koska mä sain suhteellisen hyvää palkkaa sieltä postista siinä vaiheessa jo. Että se oli sillä tavalla, se kannattikin olla kesätöissä. Joo, ja se kuitenkin kesälläkin sitten keikkaili. Kyllä, kyllä, mutta sehän tapahtui illalla. Se tapahtui illalla, että niin, päivisin oli niin, postissa ja... Niin, joo. Että se oli silleen. Ja ja sitten tuli tämä, minua pyydettiin tuonne Oulunkylän yhteiskoulun musiikinopettajaksi. Siis olit valmistunut silloin? Ei, kun mä opiskelin. Ai, mutta sieltä puuttui semmoinen, sieltä oli orkesteritoiminta lakannut kokonaan. Ja mä siis aloitin opiskelun 91 syksyllä. 61? Anteeksi, 61 syksyllä, joo. Ja 63 syksyllä mä aloitin sitten, muistaakseni 63 syksyllä aloitin sitten siellä niin kuin tuntiopettajana Oulunkylän yhteiskoulussa. Että mun hommana oli sitten pari luokkaa ja sitten mun hommana elvyttää kuoroja orkesteri, nimenomaan orkesteritoimia. Joo. Ja mä en muista kuka, joku opiskelukaveri, joka oli minua vähän vanhempi, naispuolinen, mä en muista nimeä. Niin hän sitten ei selvinnyt siellä, niin hän pyysi, että voisitko sä mennä, kun sä oot mies. Mä sitten menin ja maha oli kuralla alussa, mutta kyllä se oli totta. Ja se oli aika jännä, että silloin oli, kun mä tulin sinne, niin siellä oli Eero ja Jussi oli silloin lukiossa. Joo. Kun mä tulin opettajaksi sinne. Mä muistan vielä, kun mä opetin Eerolle bossanovaa. Bossanova oli silloin uusi. Joo. Ja mä olin just kopsanut levyltä niitä biisejä. Että mä suuntaan tähän musiikin opetukseen siinä vaiheessa ja tää Kulevalinna buumi jatkui sitten ja tilapäiset keikat muuten. Ja sitten tuli Ellen Urho. Ens oli opetusharjoittelu ja hän oli silloin se tyttö normaali lyseossa. Pidetäkö tauko vai? Johtuu siitä, että Ellen Urho, että sitten mä olin siis opetusharjoittelussa. Joo. Mä valmistuin siis tässä oli sitten 1995 ja sitten 65 ja sitten opettajapuolelta, niin musiikinopettajapuolelta, niin sitten 66. Joo. Ja siihen sisältyi sitten tämä opetusharjoittelu. Ja se tapahtui silloisessa tyttönormaalilyseossa ja poikanormaalilyseossa. Mm. Ja Elin Urho oli siellä tyttönormaalilyseossa ja silloin mut oli pyydetty Jyväskylän kaupunginorkesteriin sooloklarinetistiksi. Siis mulla oli tämmöinen tilanne, että kumpi. Kumpi, opetustyö siis vai? Niin. Ja sitten kun mä törmäsin tähän Elleniin ja mä olin siellä koulussa jo niin kun tehnyt paljon, että mulla oli siellä hyvä puhallinorkesteri silloin ja näin. Eli mä olin suuntautunut niin kun väkisin tälle klassiselle puolelle. Mutta mulla oli koko ajan päässä tämä muu. Joo. Ja koulussa seurasin tikkana sitä, yritin saada jazzbändiä kasaan siihen aikaan. Mm. Siis 60-luvun alussa. Ja jonkinlaisen sainkin sitten aikaan. Sitten silloin 65-66, niin 65 tapahtui koulussa sillä tavalla, että lähti se puhelinorkesteri, valmistui ylioppilaaksi niistä jotain 6-7. Ja yhtäkkiä se hajosi. Mm-hmm. Ja syksyllä 65, niin mä en sanonutkaan mitään aikaa. Kukaan ei halunnut soittaa sellaista perinteistä, vaikka mä olin sovittanut sillä tavalla, että meillä ei ollut tämmöisiä alttotorvia, vaan käytettiin pianoa ja kontrabassoa. Joo. Mukana tämmöisissä, se oli semmoinen niin kuin tämmöinen puhelinorkesteri. Joo, mutta kaikki halusi vaan popmusiikkia vissiin sitten siihen aikaan. Niin, silloin tuli pop. Joo. Niin, oli Elvis.
Ja tota, niin, no, samaan aikaan mä siis valmistuin ja päätin ryhtyä pedagogiksi. Enkä lähtenyt sinne Jyväskylään. Ja, tota, ja soitin siinä Kullervon Linnanbändissä. Mm-hmm. Ja sitten, tota, niin sitten mä rupesin soveltamaan tätä musiikkia todettuun, että jazzmusiikista ei voi lähteä. Että se on niin vaikea alue, että siitä ei voi lähteä tämmöisen lapsen kanssa, joka nyt on tuommoinen 11-vuotias. Silloin ei ollut vielä peruskoulua. Niin joo. 10-11-vuotias. Ja tota, niin, sitten mä rupesin soveltamaan ja siis esimerkiksi sähköbasso oli semmoinen mulle hyvin vaikea asia, kun mun mielestä se ei ollut mikään soitin, siis vuonna 65. Mm. Ja tota, niin, ja sitten oli tämmöinen upisorvali, oli edesmennyt rumpali, oli silloin pikkupoika ja tota, ja hän tuli sitten sinne kouluun ja hän oli niin määrätietoinen siinä, mitä hän halusi. Ja tota, niin mä sitten rupesin kuuntelemaan, siis ihan siellä jo viidennellä luokalla. Ja rupesin sitten vaan rupesin kuuntelemaan popmusiikkia, rupesin omaksumaan väkisin sitä. Mm. Ja tota, niin sitten rupesin luokkaopetuksessa soveltamaan. Ja sitten samaan aikaan perustin tämän tämmöisen niin kuin Brassbandin Oy-brändin, jossa sitten oli Tijuana musiikki niin kuin semmoisena, jota mä kopsasin sitten tuolta levyltä ja sitten mä rupesin ihan silloista pop musiikkia, esimerkiksi Eric Claptonin kappaleita, niin mä olin niin uskoa siihen asiaan, että mä jopa niitä sovitin, siis tämmösiä ihan poppiisiä. Niin, tälle brassbändille. Siinähän oli tietysti sähkökitaraa mukana niin. Sähköbassoja sillä tavalla. Että silloin mä rupesin suuntautumaan sitten tähän rockmusiikkiin hyvin voimakkaasti ja sitten se aiheutti sen, että, tota, niin, että kouluihin tuli tämä niin, että 71 tuli tota, niin, musiikinopettajille niin kuin tämmöinen erikoistumisvaihtoehto popmusiikin erikoistumisopinnot, jotka mä sitten suunnittelin. Et silloin alettiin sitten kouluttaa musiikinopettajia, niin oli mahdollisuus oppia soittaa vähän sähköbassoa, sähkökitaraa, rumpuja, että voi koulussa soveltaa. Mm-hmm. Ja tätä oli edeltänyt sitten semmoinen musiikinpedagoginen maailmankongressi vuonna 70, jossa Brassband sitten edusti Suomea Moskovassa, ja sitten me soitettiin Moskovassa Kremlissä. Oho. Ja se herätti siis, kun se oli siis tosi shokki näille venäläisille. Se on niin pitkä asia, että mä kerron siitä sen enempää nyt. Kuitenkin siellä soitettiin. Mm-hmm. Ja tästä sitten tämä kaikki poiki niin, että alkoi tämä musiikinopettajien koulutusakatemiassa tämä erikoistumiskoulutus. Jaa. Sitten mä vein sitä omaa hommani vaan eteenpäin. Ja sitten tota, niin, kun meillä oli sitä 70, oli kesäleiri tälle Brassbandille, kun mentiin sitten Moskovaan. Niin sitä ennen oli. Anteeksi, 71 oli se kesäleiri. Sitten me heinäkuussa mentiin Moskovaan, se oli kesäkuussa leiri. Niin sitten viidakkorumpu nuorten muusikoiden keskuudessa kulki UPin avustuksella. Ja sitten me kokeiluluontoisesti tuli ensimmäinen valtakunnallinen pohjatsleiri, oli Sulkavalla vuonna 71. Niin kyllä se oli siis 70 se Raspanin leiri. Ja 71 oli ensimmäinen valtakunnallinen Sulkavalla. Ja sitten Seija tuli kuvioihin siinä, kun me rakastuttiin siinä 60-luvun lopussa, niin Seija oli tässä vaiheessa, kun oli tämä Brassbandin kesäleiri sijastettiin meidän mökillä siellä ja niissä ympyröissä Mäntyharjulla. Ja Seija tuli siitä lähtien niin kuin sillä tavalla kuvioihin, että hän oli niin kuin, että kaikki asiat rullasi. Hoisi sen musiikin ja Seija hoisi sitten nämä muut asiat. Käytännön asiat. Ja. Niin. Ja, tota, ja sitten tota, sit oli se Sulkavan leiri, ja, jossa me Seijan kanssa vedettiin yhdessä ja silloin tuli nämä ensimmäiset opettajat kuvioihin. Esimerkiksi Kai Backlund, Markku Suoknuuti ja, tota, ja Kauko Saari. Kauko Saarihan oli näissä kuvioissa jo siellä. Se tuli 60-luvun puolivälin jälkeen. Nimittäin soitti, että hän oli aina kesäisin Kullervon Linnanorkesterissa mukana. Mm. Ja tota, niin me sillä tavalla ystävystyttiin ja hän tuli 60-luvun puolivälin. Siinä vaiheessa, kun mä rupesin järjestämään opetusta siellä koulussa, joo. Niin hän oli ensimmäinen sitten, joka tuli
yksi syy oli tämä Upi Sorvali, joka vaati sitä. Ja tota, no sitten tuli tämä kesäleiri ja sen, silloin päätettiin sitten, että aloitetaan tämmöinen opisto. Ja nämä sitten suostu lähtemään mukaan ja tuota niin, sitten me perustettiin kannatusyhdistys ja se, siinä oli puheenjohtajana tämä Oulun kylän yhteiskoulun rehtori Niilo Väätäinen ja sitten se opiston toiminta alkoi sitten 72. Alkoiko siellä Oulun kylän yhteiskoulussa, muuten se olisi ollut mahdollista. Ja tota, siellä oli tuommoinen, oliko siellä vajaat 100 opiskelijaa, se oli aika iso siis suoraan. Heti alkuun? Joo, ja siellä oli sitten semmoisia ihmisiä, oli mukana opettamassa ensimmäisenä vuonna kitaristista kuin Raimo Sarkio ja Ulle Viiberi. Ja sitten passo opetti siinä alkuvassa Pekka Sarmanto. Mm-hmm. Ja pianossa oli käytännössä katsoa alusta pitäen tota, niin Markku Suoknuuti. Et siinä oli Esa Katajavuori, ihan, hän oli sille ensimmäisellä kesäleirillä, mutta sitten tota, hän oli niin paljon keikkoja, että siitä, hänen piti luopua siitä jo heti alussa. Siitä että Markku Suoknuuti tuli tilalle. Ja Kai Backlundhan oli sitten tietysti koko ajan mukana, että se oli tämä joulu. Ja sä itse opetit fonia ja klarinettia vai? Joo, kyllä, ja vedin sitten isoa bändiä ja sillä tavalla. Ja sitten Seija opetti alkeisteoriaa ja Kaitsu opetti jatkoteoriaa. Aha, joo. Seija on kanssa musiikinopettaja. Joo. Ja sitten siinä oli semmoinen ensimmäinen basisti ennenkistä, joo. Ennen Pekkistä ihan ensimmäinen basisti oli Ilkka Vilman Porista. Mutta sitten tota, hänen kanssa keikkarinkin vei ja Pekiksi oli sama, että hän ei pystynyt hoitamaan. Ja sitten tuli Jakke Leivo, tämä sähköpassokuru. Jaa. Ja tuli sitten niin kuin sen jälkeen, että hän on sitten luonut nämä sähköpasson soittokurssit ja semmoisen. Jaa. Mä yritän nyt tätä rajoittaa, koska tämä menisi koko päivä, jos mä kaikki puhumaan. Tota, niin, sitten tässä vaiheessa niin multa loppui tämä keikkarinki, koska tota, tämä kun opiston perustaminen ja sitten koulussa paisunut musiikkikasvatus, niin ne vei multa kaikki ajan. Mä kyllä soitin jossain määrin koko ajan. Ja sitten tuli peruskoulu myöskin siinä. Siis täytyy sanoa, että yksi syy musiikkiopiston perustamiseen oli se, että tuli peruskoulu Helsinkiin siinä vaiheessa 70-luvun alussa. Ja todettiin, että kaikki tämmöiset harrastusryhmät, miltä menee tunnit ja kaikki nämä tunnit, että ei koulussa voinut tehdä enää sillä tavalla, ei voinut järjestää musiikkisoiton opetusta. Se oli vähän, silloin se Oulun kylän yhteiskoulu 60-luvun 65 lähtien jo, vähän sama tavalla kuin nykyisin on Sibelius-lukiot. Mulla oli siellä jopa 60-luvun loppupuolella 11 soitonopettajia. Et se oli niin kuin, se on todella koulu niin kuin musiikkiopisto. Se oli sillä, että oli viulunsoiton ja sellonsoiton opetusta ja toimi tämmöinen iso 40 hengen niin kuin orkesteri, tämmöinen pianoissinfoniaorkesteri. Joo, niin siinä oli sekä klassista että niin, popmusiikkia. Sitten oli erikseen, joo, siis oli koko alue, mulla oli koko ajan se koko alue. Sitten kun mä omaksuin tämän rock-puolen, niin nykyisen rock-puolen, silloin sen pop-puolen, niin se tota, niin se laaja-alaisuus on mulla koko ajan ja sen takia tuli tämä nimikin Pop Jazz. Eli pop-sanahan tulee populaarisanasta ja sehän herätti hirveätä kritiikkiä silloin. Miksei se ole rock? Ja mä oon edelleen tyytyväinen, että se on pop. Mm. Ja että nimi on Pop et Jazz Konservatorio. Että pop-musiikki, populaarimusiikista sieltä jatsiin. Että se on se ajatus. Mm. Joo, että tota, se on sitten ollut tätä tämmöistä työtä ja tota, no se laajeni siitä sitten. No se on laajennut koko ajan, joo, niitä brassbändejä tuli, niillä oli parhailla oli kolme sukupolvea yhtä aikaa, että oli ykkös ja kakkos ja sitten oli vielä tota juniorbändi. Joo. Niin kuin nytkin on. Aha, tällä hetkellä. Mutta silloin oli jo, että se oli musta aika muista, että 70-luvun alussa. Joo. No sitten tota niin, sitten oli se vaihe 70-luvun puolivaiheessa se lama, se, mitä se oli 76. Joo. Ja silloin me just pahimpaa aikaa, niin, tota, niin
lisättiin tuntiopetus puolesta, soiton opetus puolesta tuosta 45 minuuttiin. Ja perustettiin ensimmäisiä toimia. Ja sitten myönnettiin mennä konkurssiin. Ja sitten tuli Heikki S. von Hertz ja sai kaupungin antamaan lisäavustusta. Joo. Jolloin se toiminta jatkuu. Ja oliko tämä alkuaika ihan, että pelkästään tällä kannatusyhdistyksellä? Kannatusyhdistyksellä ja sitten me saatiin harkinnanvaraista avustusta opetusministeriöltä ja kaupungilta semmoinen mitätön. Se oli hyvin mitättömiä summia. Joo. Ja se alkuvaihe 3 ensimmäistä vuotta oli, me ei Seijan kanssa saatu palkkaa ensinkään. Joo, se oli ihan harrastus. Joo, 72, 73, 74. Niin se oli harrastuspuolta. Sitten 75 just tuli loma ja sitten alettiin saada palkkaa ja silloin mentiin mennä konkurssiin. Ja se oli kyllä ainoa mahdollisuus, että opettajat sai palkkaa. Niin. Mutta sitten varsinaiset vetäjät ettei. Niin, joo. No, oliko teillä kummallakin sitten vielä siviilivirkka, siis opetusta? Me oltiin musiikin opettajia molemmat, se perustui siihen. Mutta me tehtiin niinku kahta työtä. Joo. Että se tapahtui sillä tavalla. Ja se oli niin tärkeää, niin kuin se on edelleenkin tärkeää, että se on niin kuin selviö, että se tehtiin. Se oli hyvin vilkasta se alku, 70-luvun alku, että mehän tehtiin iso kuorolevy sen kanssa yhteistoiminnassa. Siinä oli sekä koulu että opisto. Tai oikeastaan se oli niin kuin koulujen yhteistyö. No kyllä siinä oli siinä esimerkiksi Leevi Leppänen soittamassa rumpuja silloin. Että ja sitten on olemassa semmoinen Brass Bandin tekemä levy, joka tehtiin tätä ennen. Ja siitä on masternaho hävinnyt. Siinä oikeastaan se on semmoinen asia, että jos me saadaan meidän tämä nykyinen studio tekemään siitä uusi levy, koska se on niin kuin musiikin historia. Sitä ei jäljellä kuin muutamia kappaleita tästä levyä. Se on sillä tavalla ainutlaatuinen. Joo. Ja sitten, sitten se jatkui se homma ja niin aloitte saada vuonna 1981, se tuli siis se korjaantui tämä avustus, mutta me edelleen kuuluttiin harkinnanvaraisen avustuksen piiriin ja sitten me kuuluttiin jo Suomen musiikkioppilaiden liittoon, siitä lähti 45 minuutin tunnit. Ja sitten ennakkoluulot olivat koko ajan erittäin suuret, muusikot eivät hyväksyneet, suurin prosentti, noin 90% ei hyväksynyt, tai tämmöinen tunne mulla oli, että noin 90% muusikoista ei hyväksynyt tämmöistä opetusta, että ei jatsia voi opettaa eikä improvisointia voi opettaa. Ja rockmuusikot oli täysin takajaloillaan. Ja osa jatsmuusikoista on vieläkin. Mutta kyllähän se on muuttunut tämä suhtautuminen, että nykyisin niin suurin osa muusikoista hyväksyy, siis ammattilaisista hyväksyy joka tapauksessa opetuksen. Että se on, mutta se 70-luvu oli tosi kova aika. Että se oli siis tosi siis joka asiasta sai kyllä niin kuin vääntää kättä ja sitten nämä tavalliset päättäjät, niin kun puhuttiin rockmusiikista ja popmusiikista ja silloin oli huumeet hyvin esillä 70-luvun alussa, niin siinä olikin vääntäminen. Että joo, että täällä niin, tämä ei ole mikään huume. Niin. Niin, että se on. Ja 81 meistä tuli sitten lakisääteinen musiikkikoulu, jolloin muuttui se organisaatio. Ja siihen astihan se ei hoisi taloutta siinä mukana. Ja sitten meillä oli semmoinen kanslisti, semmoinen Heli Aamurusko, joka sitten siirtyi koulun kanslistiksi, mutta silloin 60-luvun puoli, silloin kun mä tulin sinne kouluun, niin hän niin oli semmoinen, joka oli tässä hyvin voimakkaasti mukana. Sitten kun Seija tuli ja me oltiin kauhean rakastuna, niin Helin osuus sitten vähän jäi. Mutta Heli oli sitten meidän kanslistina ihan sinne, että hän jäi sitten pois siinä. Mitähän se olisi ollut 70-luvun puolivälin jälkeen hän jäi pois. Että hän oli kyllä se just se raskaimman vaihe mukana. Että meitä oli niin kuin 3 pyörittämässä sitä sillä tavalla. Joo. Mutta Seijan osuus tietysti täytyy muistaa, että se on niin kuin, en mä olisi jaksanut ilman Seijaa sitä. 81 tuli lakisääteistä, meillä oli pakko hankkia taloudenhoitaja ja silloin se jäi pois. Sehän oli johtokunnan jäsenä ollut siitä lähtien, kun siihen tarvittiin ammatti-ihminen. Ja 83 me saatiin sitten musiikkiopisto-oikeudet, lakisääteisyys siihen. 85 tuli hyväksyttiin konservatoriokokeiluun
ja siinä vaiheessa olin suunnittelevassa näitä opetussuunnitelmia konservatorioihin. Ja samaan aikaan tapahtui sitten siinä 80-luvun alussa suunniteltiin tämä Akatemian jazz-osastoa, jossa mä olin sitten mukana hyvinkin tiiviisti. Ja sitten siihen tuli sen jälkeen Graham Collier, kun mä olin sen tehnyt sen työn. Ja Kaitsu oli silloin siinä mukana, että siinä oli, niin kuin Kaitsu oli siellä vetämässä sitä. Ja oli meillä samaan aikaan. Mm-hmm. Mutta me se tehtiin se työ, että se jatsosasto lähti käyntiin. Siviksessä joo. Niin, että se on niin kuin minusta tärkeää muistaa, että niin mä aiheutin sen, että kouluihin tuli tämä nykyinen popmusiikin, rockmusiikin opetus ja se koulutus tuli akatemiaan. Ja sitten taas tämä jatsmusiikin jatsosasto, niin samalla tavalla oli vaikuttamassa, että se syntyi. Siinä tietysti oli mukana Sarmannon Heikki ja Kaitsu. Kaitsu oli hyvin, me yhdessä oikeastaan tehtiin sitä. Jaa. Ja sitten tuli tämä Graham Collier. Jaa. Sen jälkeen, kun se oli lähtenyt käyntiin. Ja niin meillä meni sitten eteenpäin. 86 meistä tuli konservatorio virallisesti. Ja, niin sitten tämä buumi on jatkunut. Silloin jo etsittiin tiloja kiihkeästi. Tai siis 80 alusta etsittiin tiloja kiihkeästi ja 85 me saatiin tuo Oulun kylän vanha seurahuone. Niin silloin vasta muutitte sinne? Joo, ja se oli edellytyksenä, että meillä oli tila, missä voi antaa päivällä opetusta. Muuten me oltaisiin konservatorioikeuksia saatu. Joo. Me muutettiin syksyllä 95 sinne, kun alkoi tämä kokeilu. Ja meillä oli sitten pikkusen opetusta Oulun kylän yhteiskoulussa, mutta sitten se siirtyi seuraavana vuonna jo se opetus. Siirtyi tuonne Oulun kylän ala-asteelle ja sitten niin se väheni Oulun kylän yhteiskoulusta ja sitten tuli Oulun kylän ala-asteella lisäksi. Ja seurahuone oli hyvin pieni. Ja sitten me etsittiin kiihkeästi mitä tehdä ja saatiin sitten vesilaitoksen, sieltä Vesitorni ykkösestä saatiin tuommoinen 40 tilaa, jotka suurin osa oli ikkunattomia, niitä kutsuttiin harjoitustiloiksi, koska en se olisi saanut virallisesti opettaa. Jaa. Ja se pelasti sitten tilanteen siinä vaiheessa, eli se tuli 87 muistaakseni nämä tilat. Jaa. Ja 87 aloitettiin myöskin ajaa sitten 86-87 niin kuin uusien tilojen rakentamista ja sitä jatkui sitten, perustettiin säätiö, tuli rakentaa tämä uusi rakennus ja sitä sitten etsittiin tonttimahdollisuuksia, se oli hyvin monimutkaista ja sitten Oulun kyläläisten suhtautuminen oli hyvin epäluuloista. Ja tai siis osan Oulun kyläläisistä, ei se ollut oikeastaan kuin aika pieni osa, mutta ne oli sitäkin vaikutusvaltaisempia, että ne oli hyvässä asemassa olevia, joilla oli sitten lakimiestuttavia. Ja sitten sitä suunniteltiin moneen otteeseen, se oli tarkoitus saada se siihen Oulun kylän seurahuoneen viereen. Uudisrakennus. Joo, ja sitten se oli tarkoitus, sitten se ei mennyt lävitse, sitähän oli ollut lukuisia tonttivaihtoehtoja jo, jotka ensi tutkittiin. Ja sitten se piti tulla Käpylään ja siellä pisti kaikki Käpylässä asuvat arkkitehdit hanttiin, että tänne se ei tule. Mm-hmm. Sitten se taas suunniteltiin kaupunkivaltuuston päätöksellä Oulun kylään ja sitten tuli ympäristöministeriön väliin. Ja sitten oli kaiken näköisiä, silloin oli se vaihe jo siellä 90-luvun puolella, että niitä tiloja alkoi vapautua. Niin kun tuli lama, niin kaiken näköistä tilaa vapautui. Niin, että se on sitten se huipentui siihen, että nämä tilat tulivat kysymyksiin ja niitä ja sitten näitä esiteltiin minulle. Ja se oli semmoinen yhden miehen arkkitehtitoimisto, semmoinen Paavo Kaipainen, joka keksi tämän alueen mahdollisuudet. Joo. Ja sitten näistä ruvettiin käymään neuvotteluja ja rahoitus oli erittäin vaikeaa saada järjestymään. Ja kiitos sitten sen, että meillä oli tämä säätiö perustettu jo. Oli perustettu jo ja siinä oli sitten semmoisia hyvin arvovaltaisia ihmisiä, jotka pystyivät lobbaamaan. Niin
tästä syntyi sitten semmoinen ensi aiesopimus ja sitten tota sitten ruvettiin ihan sitten oikea sopimus. Eli tässä on tuo Metra synnyttämässä tätä Metra ja sitten Eläkevarma. Ne olivat ne niin varsinaiset synnyttäjät rahallisesti. Joo. Ja tota, no sitten tehtiin hurjalla kiireellä nämä suunnitelmat ja tota, muutettiin tänne sitten 1995 syksyllä alkoi opetus täällä. Nyt on toinen vuosi, kolmas vuosi alkamassa. Joo. 2 vuotta on tehty töitä. Ja tota, niin, tämä suunnittelu on sikäli ollut hyvä, että tota, niin mä oon ollut ihan koko ajan mukana, ettei niin kuin yleensä on, että musiikkipuoli saa sitten vasta kuulla, mitä on tehty tai kysytään hyvin noin ylimalkaisesti. Ja tota, tässä on tietysti ollut pulmia ja on vieläkin pulmia edelleen, kun tämä on vanha talo ja täältä löytyy semmoisia yllätyksiä. Mutta, tota, mutta se on hienoa, että mulla on tuttu konserttisali, studio, jotka on kaikkein tärkeimmät. Ja sitten suurin osa luokista on suunniteltu hirveän asianmukaisesti. Joo. Ja sitten myös semmoisia vaikeita asioita, niin ne on tosi hyvin onnistuneet. Eli tota, niin sillä tavalla tämä niin kohde on onnistunut. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että ollaan aloitettu ammattikorkeakoulu, Helsingin ammattikorkeakoulu kokeilussa. Tota, niin, opetusmusiikin opettaja ja opetusmusiikan suuntautumisvaihtoehdot. Mutta tota, ja samaan aikaan on sitten aloitettu tämän 2 vuoden tai 3 vuoden sisällä, hetkinen juukohan tässä 3 vuotta on mennyt, niin tämä kansainvälinen toiminta, ja nyt meillä on ollut jo, nyt alkoi toinen 3-vuotiskausi, niin Berklee College of Musicin kanssa tämä yhteistoiminta, että meillä on nämä Pohjois-Euroopan ja Itä-Euroopan maat pyrkivät Berkleen meiltä. Joo. Että ihan keskitetysti kaikki. Niin, että se tapahtuu aina kerran keväisin aina täällä ja meillä on siis tämmöinen yhteistyö. Siitä tulee aina sitten luennoitsijoita tänne ja klinikan pitäjiä. Ja meillä on ihan, ja nyt siellä oli koulutuksessa 2 meidän opettajaa. Ja tehdään, just on menossa se vaihe, että saadaan yhteiset siis opetussuunnitelmat niin kun on vertailukelpoisia, että opintoviikkomäärät on samat. Ja tämä sama on sitten menossa täällä Euroopan tasolla myöskin tässä Erasmus Sokrates oppilasvaihdossa kautta kanssakäymisessä ja samoin sitten tämä Nord Plus Pohjoismainen yhteistyö. Että me ollaan kansainvälistytty hyvin nopeaa vauhtia. Sanotaan tuommoinen 4 vuoden sisällä. Joo. Ja se jatkuu. Ja tota, tämän myötä sitten niin tämä meidän ainutkertaisuus on niin kuin tajuttu, kun me ollaan Pop & Jazz Konservatorio ja me ollaan täällä Euroopassakin edelleen sillä tavalla ainutlaatuinen, että me ollaan niin laaja-alainen. Tässä on tämä populaarimusiikki, siis joo, ihan tangot mukana, joka on näille ihan ihmeellistä. Kato, miten teillä tämmöistä voidaan opettaa. Ja, tota, ja Berklee on siinä mielessä hyvä yhteistyökumppani, että siellä on myös tämmöinen laaja-alainen. Se, mikä soveltuu siinä maassa. Ja tota niin, mä sanoisin näin, että tämä meidän nyt ainutkertaisuus siis on huomattu niin, että nyt on esimerkiksi kaupungin kanssa sopimuksessa, niin meidän nimeä puitesopimuksen mukaan, niin Pop & Jazz Konservatorion nimeä saa käyttää Helsingin ammattikorkeakoulun nimen yhteydessä, eli me emme katoa mihinkään. Ja sittenhän tämä jatkaa sitten osin yksityisenä konservatoriona, yksityisenä lakisääteisenä konservatoriona, että tämä ei siis häviä mihinkään. Joo. Ja sitten meillä on tämä yhteistyö, joka juuri nyt paisuu koko ajan taideteollisuuden kanssa ja sitten tämä Helsingin ammattikorkeakoulun kanssa ja Sibelius-akatemian kanssa ja teatterikorkeakoulun kanssa. Ja sitten se on hyvin voimakas prosessi sillä tavalla menossa. Se on paljon, paljon suurentunut siitä 70-luvun alusta. Alle, mitähän nyt, mä en ole ihan varma mitä se luku oli, kun se alle 100 vähän oli. Nyt on päälle 900 opiskelijaa. Joo, ja paljon se on opettajia. Ammattiopiskelijoita on noin 200, opettajia on runsaat 100, joo, joista on noin 70 päätoimista. Ja henkilökunta on tuommoinen 13, siis muuta henkilökuntaa 13 henkeä.
Joo. Ihan iso laitos. Iso laitos. Samaan aikaan tästä omasta hommastani niin olen niin kuin ruvennut soittamaan taas enemmän niin kuin tämmöistä pikkuyhtyömusiikkiakin. Ja sitten tämä Big Bandin johtamisprosessi on jatkunut, että mä oon niin pysynyt sillä hengissä. Tai olen pysynyt hengissä, että mä saanut niin tätä musiikkihommakin tehdä. Niin joo, että sä oot soittanut kuitenkin. Niin. Joo, että se ei ole täysin jäänyt. Pyrin soittamaan. Joo. No, missä tässä tämä. Joo. No. No kerro vielä se, että missä vaiheessa sä yleensä niin lopetit sit sen Oulunkylän yhteiskoulun musiikkiopettaja? Se tapahtui 83, siis jo mulla oli enää musiikkiluokkia. Joo. Ja 83 mulla oli pakko lopettaa sitten, koska tämä lakisääteisyys tuli 81, niin 83 kun tuli musiikkiopisto, mulla oli pakko lopettaa kaikki. Joo, mulla oli siinä vaiheessa, olikohan mulla yksi tai kaksi musiikkiluokkaa. Niin 83 syksystä mä en voinut pitää enää yhtään. Joo, et silloin sä silloin oli päätoimisesti. Joo, mutta niin kyllä mä olin ollut jo sitten 70-luvun, mulla oli jo 70-luvun puolivälin jälkeen silloin, kun just nämä tunnit tuli 45 minuuttisiksi. Niin siinä vaiheessa mä olin jo päätoiminen rehtori. Joo. Ja sivutoiminen musiikinopettaja. Joo. Ja kyllä mä sanoisin, että kyllä mä oikeastaan olin päätoiminen rehtori jo silloin 72, mutta mä olin niin hullu, että mä tein semmosia melkein ympärivuorokautisia päiviä. Joo. Mutta ihan irrottautuminen tapahtui siinä 82 keväällä. Joo. No miltä susta nyt tuntuu, kun on päästy näin pitkälle ja mistä tulevaisuus? No, kuinka mä sanoisin, tässä on joutunut tekemään niin mielettömän rupeamaan sillä tavalla, että yhdessä vaiheessa mä ajattelin, että musiikin opettajana olisi ollut huomattavasti mukavampaa, koska minä pidin musiikinopettajan työstä. Joo. Mutta tietysti onhan se hienoa, kun on saanut tämän koulutuksen vietyä tämmöiseen pisteeseen, että ollaan tämmöinen ihan kansainvälisesti arvostettu laitos. Ja nyt on tarkoitus se, että me saadaan tämä kansainvälinen toiminta, mennään tähän virtuaalimaailmaan hirveätä vauhtia, tulla salissa ruvetaan lähettämään yhteiskonserttia tulevaisuudessa. Kotisivut on just saatu valmiiksi, koko tämä uusi todellisuus tulee nyt. Ja siihen mennään. Että tämä on kyllä hyvin mielenkiintoista aikaa. Ja oikein tuottajakoulutus tulee, siis tämä niin kuin kehittyy koko ajan. Joo. Ja sehän tässä on ollut se mielekkyys, että on voinut kehittää tätä koko ajan uuteen suuntaan. Ja tässä on ympärillä sellaisia ihmisiä, joiden kanssa voi sitä tehdä. Mm. No hyvä, kiitos sulle. No ole hyvä.